I'm tired of this. Do you like that? Ah, niin on iso osa tietenkin. Se oli järjellä. Jetsä oli kakoakin. Joo. Jetsä oli äijä. Aina vaan tekin tuon näin. Äijä vaan. Co to bylo? Si máš chalí? A to je šumí na dědu. No já si ho. Ahoj. Salam. Co to asi kan? Ahoj. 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 Bana kaçmamız iyi. Ha? Bu yine bunu sonra çalmak var.